Ja meidän illan teemamme on tänään parisuhteet. Me vietämme kummelissa parisuhdeiltaa, eiköhän lähdetä saman tien parisuhteiden pyörteisiin. Hyvät naiset ja herrat, Rapa Kymppi! Lähdetään Rapakympin pyörteisiin ja katsotaan kenet. Neiti ruotsalainen Oo tänään valitsee mukaansa. Hei hei. Hei. Mistä päin tulet? Ikaalisista. Voi kun kiva, kun pääsit tulemaan. Ja tänään meillä on tarjolla täällä Raino. Hei, mistä päin tulet? Asemalta. Hyvä. Ja Reimo. Mä tulin autosta. Hyvä. Ja sitten Raimo. No mä oon jo täällä valmiiksi. Oikein hienoa. Eiköhän lähdetä pelaamaan. Juu. Neiti, ensimmäinen kysymys, ole hyvä. Olen horoskooppimerkiltäni Rapu. Mikä sinä olet? Raino. Mä vai? Kyllä. Mäkin on Rapu. Reimo. Rapu mä oon. Ja Raimo. Mäkin on sitten Rapu. Täällä Rapakymppi jatkuu. Otetaan seitsemäs kysymys, ole hyvä. Jos sinun olisi pakko valita, niin ketä filmitähtiä muistutat? Raino. Richard Gere. Reino. Jane Fonda. Ja Raino. No vaikka Tartsan. Vahvikasta väkeä siellä. No hiukan harrastuksista nyt kyselisin ja käyn itse usein kuntosalilla ja siksipä haluaisinkin tietää, että paljonko sinä nostat penkiltä. No niin, Raino. No. 100 kiloa. Reimo. 200 kiloa. Oho. Ja Raimo. No vaikka 350. Täällä Rapakympi jatkuu ja nyt kysymys numero 32, ole hyvä. Jos inhottava mies kaataa päälläni olutta ravintolassa, mitä tekisit? Raino, mitä tekisit, jos inhottava mies neidin päälle kaataisi olutta? Tapan se. Reimo? Mäkin tapan se. Raimo? No vaikka tapan se. Niin. Täällä onkin miehekkäitä miehiä, kuule neiti. Ole hyvä, seuraava kysymys. No, tämä on nyt sitten se henkilökohtainen kysymys. Mikä on seksissä lempiasentosi? No niin. Ja nyt kuulkaa herrat, vaihdetaan vastausjärjestystä. Ensin vastaa Raimo. Kuule kakko, mikä se on kun mies on päällä? Tarkoitat varmaan lähetyssaarnaaja. Lähetyssaarnaaja. Kyllä. Ja sitten vastaa Reimo. Sama. Ja Raino. Sama. Niin se kuule neiti, ruotsalainen Oo. Tähän se huipentuu. Viimeinen kysymys. No niin. Millaisen mielikuvan olet saanut minusta ääneni perusteella? Vai sellaista? Raino? Iso tissi. Ja Reimo? Sama. Ja Raimo? No vaikka älykäs, iso perse ehkä. No niin kuule, näin se menee nopeasti, on valinnan aika. En mä kyllä haluaisi valita näistä ketään. Kyllä, ne on kaikki kuule. Niin samanlaisia. Kuule, kyllä suomalaiset miehet on semmosia ja kun tähän leikkiin on lähdetty, niin kyllä nyt joku pitäisi ottaa tuota. No jos mä otan sen, joka oli se Richard Geren näköinen. Se on Raino! Hei, ottaa herrat ylös. Vaihtakaa paikkaa siellä. Ja nyt sitten neiti, sanoppas, kuka se sinun valintasi on. No se on aivan varmasti reunimmainen herra. Eipäs ollutkaan ja siellä meni Sikli. Oi. Kahdesta vielä, ole hyvä. Hän. Raimo ei ollut ja meni laminaattiparketti. Mutta eihän se voi hänkään olla. Kyllä siinä on Raino keskellä. Oi oi, noin löytyy. Lattialämmitys. Saa halata.